Tällä videolla ollaan Kape Aihisen kotona. Morjes kaikille. Ja tarjotaan Kapelle toivottavasti sun elämässä tähän mennessä paras pihvi. Ja tämänkin videon sponsoroi Cecilia Beretta Ripasso. Ja tää on tämmönen premium punaviini Italiasta ja tätä saa tosiaan kaikista alkoista Suomessa. Mutta tosi hyvän näköinen pullo, mä tykkään tästä. Ja 20 on hinta, että se on aika semmonen keskitasoinen hinta. No ei ole paha hinta. Eli tässä on tosiaan Kaakon maidon Akilta tilalta tullutta Suomen ensimmäinen puhdasverinen Wagyu ja se on 90 päivää dry aged kypsytettyä. Niin ootko maistanut puhdasta Wagyuta kuinka paljon, niin kuin varmaan Japanista tulee ja Ausseista tämmöistä? No joskus Australiasta mä itse tuli yhdeltä reissulta Australiasta ja Uudesta-Seelannista. Siellä se oli 2004-2005, niin silloin Wagyu oli, siellä oli joka paikassa. Oli bolognese, oli burgeri, oli sitä, tätä, Ja meilläkin oli Savoissa silloin Wagyu, carpaccioita ja muuta. Mutta suomalaista ei varmaan kukaan ennen muukaan maistanut. No ei ole, tää on siis tosiaan nyt ensimmäinen ja tää niinku menee teuraaksi vaan sen takia, että se ei tehnyt sitä mitä piti tehdä. Näitä nähdään tai tullaan näkemään sanotaan 3, 4, 5 vuoden päästä enemmänkin. Et nyt aletaan olla siinä pisteessä, että ne suomalaiset ne alkaa olla sitä 75 pinnasta tai 100 pinnasta Wagyuta jo. Kyllä. Pitkä tie on käyty, mutta nyt ollaan tässä. Joo, ja se on maailman varmaan, että mun maailmankatsomus alkaa, että ensiksi tuli tämä Kobe-homma, että se on vaan niin Koben alueelta ja erittäin pyhä. Ja Wagyuhan nyt on ihan kansainvälisesti sillä tavalla, mutta niin kauan tuo Wagyu on mun mielestä ollut, että ja nyt jokainen tietää tämä maailmantilanne, business, niin se on kumminkin ehkä semmoista harvinaista luksusherkkua. Ja nyt te menee halvempiin ruhonosiin, haudutettaviin lihoihin. Et sillä tavalla kaupassa näkyy niitä, onko se marmoriaste 12, mitkä näyttää ihan voilta. No ne on, niin se on jopa ensinnäkin se on vaikea leikata. Ja toiseksi, jos ne ihmiset, ketkä ei ehkä välttämättä osaa grillata pihviä, niin se on äkkiksi mennään tuommoinen 200 € lihakin paljon pilalle, mutta katsotaan miten me käytetään. Niin, mutta siis mähän on itse ollut sitä mieltä, että ne on helpoimpia lihoja paistaa kautta grillata, koska ne on niin rasvaisia, että vaikka sä vedät ne vähän ylikin, niin se ei haittaa. Kyllä. Mutta ei ne ole mun henkilökohtaisia lemppareita, koska ne on niin rasvaisia. Sä syöt niitä se maks 50 grammaa, 100 grammaa ja sit sä oot jo semmonen vähän ähky. Se on semmonen maistelu. Mä oon samaa mieltä. Mä tein just vuosi sitten semmosen erittäin gourmet-tasoisen lihamenyn. Oli myöskin kampasin mukaan huomioon. Tehtiin ihan premium kotidinneri. Niin se on niin rasvasta, että kun sitten oli vielä tämmönen kaasugrilli, niin kun se rasva alkaa tippua, se on aika nopeata hommaa. Se on. Ja sit se sama kommentti, mikä sulla, että sit maistuuko se lihalle vai rasvalle, niin se on sitten vähän joka oma asia. Sepä. Mutta tässä suomalaisessa Wagyussa haetaan, tai siinä risteyttämisessä haetaan kuitenkin sitä rasvan laatua. Sehän on se, minkä takia se risteytetään suomalaisen hyvän karjan kanssa. Kyllä. Mennään tekemään. Tehdään tää niin, että paistellaan tuossa pannulla pinta tähän näin. Mihin asteeseen sä vedät sen? No jos on käytännössä 120 asteisessa uunissa, niin tää on näin paksu, niin joku varmaan 5-6-5-7 voi olla ohkaisemmissa lihoissa, niin mä tykkään ottaa 5-5 pois, mutta tietenkin ollaan sun kotona, niin saat kertoa, että mikä olisi sun. No en mä tiedä. Meillä on tuommoiset matalakypsennysuunit tai tuommoiset Sir Winstoniksi sanotaan meillä duunissa, niin me kyllä jätetään punainen liha jopa 4-5, mutta me ei tarjolla lämpötilaa varmaan siellä 5-4. Mutta meillä jos tämä nyt eka kertaa, niin katsotaan aika paksu. Se on aika paksu. Ehkä se alkupaisto on tärkeä juttu, että se alkaa varmasti lämpeämään kypsymään sisältä ja mitä sitten toi mittari näyttää. Mutta kun on näin hyvä kotimainen liha, niin se varmasti myöskin kestää sen. Kyllä. Mutta mennään paistamaan ja käytetään siihen tätä mangalitsa-rasvaa, eli tosiaan tää on sulatettua, itse asiassa myöskin dry aged kypsytettyä, mutta se nyt oli vähän vahinko. Niin, mangalitsa-rasvaa toimii paistamiseen ihan loistavasti. Okei. Siinä on herralle lusikka. Kiitoksia. Mutta sieltä vaan. Nyt tähän väliin, kun se on siellä pannulla, niin otetaan täältä muutama kynsi valkosipulia. Perus timiamit varmaan. Joo.
vähän timjamia ja sitten vähän rosmariinia siihen pannulle voin kanssa. Et nyt me ei haeta sitä kypsyyttä, vaan nyt haetaan makua pelkästään tässä kohtaa. Joo, kyllä mä oon sanonut kaikki, että lukuun ottamatta pieniä kotimaisia kaloja, siijat, ahvenen, niin kyllä kaikki kypsyys tapahtuu aina uunissa. Joo. Väripinnalla pannussa. Se on se semmonen niinku ravintolatapa mun käsittääkseni, että pyritään pitämään se sellaisenaan. Niin, on se tommonen kotoinenkin tasalaatuinen merkki. No niin. Kunnon steikki. Kyllä toi on niinku, tää on tämmönen kiva pieni aamupala. Joo, kyllä. Ja sitten otetaan tuolta hyvä määrä voita siihen pannulle. Joo. Se saa mennä sinne suoraan. Ja sitten sinne heitetään valkosipulit, timjamit ja rosmariinit vielä kaiken kunniaksi. Erittäin jees. Pitää ottaa kunnon piihdit, kun ei noille oikein saa kiinni tosta. No. Ei se mitään käännä niitä tossa. Sitten kun tää on tälleen näin pitkään dry-agedattu, niin tosta pinnastahan tulee vallan nätti. Joo, mä annan tästä tota. Mä just mietin, että vähän ehkä isompi lusikka. Niin. Mutta tää ei oo ihan joka kodin biivi. Tää on kilohinta varmaan ihan päräyttävä tästä. No tää on siis, nämä bileet myytiin sisäpile, ulkkari ja entrecote mun käsittääkseni 160 hintaa niin kilo. Mut siinä on ehkä se, mä ite vähän kritisoin sitä hintaa sinänsä, mutta siinä on isoimpana se, että tää oli ensimmäinen. Ne pystyy niinku pitämään. Niin, kyllä. Joo, ja varmaan siinä on semmonenkin toinen probleemi, että puhumaan sitten, niin kun mäkin koitan olla kotimaisen ruoan jonkinnäköinen lähettiläs ja muuta, niin laatu, logistiikka, saatavuus, hinta, niin siinä suomalaisella lihalla, lihantuotannolla meillä kaikilla niin kuin, miten me hoidetaan se, että kaikki pystyisi käyttämään. Niin, no juuri näin. Mä joskus muistan laivoilla, kun oletaan sillellä, niin viikkaari pakastealta, että myydään Brasiliasta sisäfilettä 1990, niin en mä oikein tiedä ketä niitäkään sitten niinku ostaa. Että, no joo. Että se on ehkä vähän sellainen eettisesti hankala. Suomi on kuitenkin semmoinen sisäfilemaa, että suomalaiset ostaa sitä sisukkaa mun mielestä aika hyvin. Ostaa. Ja se on semmoinen niinku helppo mukamas laittaa, mutta oikeasti se on aika hankala laittaa, koska sitten kun se menee yli, niin se on niinku ihan rehellisesti yli ja siitä tulee ihan hirveän makuinen. Et sen takia mä en niinku itse ole mikään sisäfile-ihminen. Niin. Tehdään vielä sellainen, että laitetaan tosta kaikki hyvät maut tänne mukaan. Joo. Näin. Ja se mittari vai? Se mittari, joo, totta muuten. Sehän meinasi ihan unohtaa. Ja tosiaan käytetään tätä mittarin mittaria ja tökätään se tuolta. Onko sun puhelimessa joku appi nyt sitten vai? No joo, siis tää on juuri niin, että puhelimessa on appi. Ite en tykkää siitä. Mä tykkäisin silleen, että mulla olisi joku dedikoitu näyttö, mistä mä näkisin koko ajan, että missä mennään. Mutta nyt mennään tuolla puhelimella. Meillä on kiertoilma ja meillä on siellä 130. Joo. Mä hoidan ajan tiskittää sinä väliin pois. Joo, hyvä, kiitoksia. Mähän on itse vähän ehkä huono siinä, että mikä ainakin minut erottaa huippukokista on se, että mun työpiste on yleisesti ottaen aina kohtalaisen likainen. Ja kyllä mä sanon, kun me tehdään uutta keittiökaappasti, kyllä me duunista tätä 80% niinku siivoamista, pesemistä ja pyyhkimistä. Joo. Ja siinäkö se nyt on? 15 asteen näyttää? Kyllä.
paistotila, onko se noin vähän lämpöä vai? Niin nyt se nousee. Se nousee sieltä pikkuhiljaa. Ja sitten täältä pystyy niinku asettaa asetuksia ja tuolta niin sä näet, se on niinku käytännössä 5 mittauspistettä tossa tikussa. Joo, kyllä. Se on aika vakio tuo 5 mittauspistettä. Sieltä se nousee. Kyllä. Se on toki tää somemaailmassa vähän semmonen, että se on pakko kaiken näyttää niinku puhtaalta ja hyvältä. Et silloin kun tekee somevideoita, niin kaikki mitä on kameran edessä niin on aina aika puhdasta mullakin. Niin, kyllä. Mutta sit niinku kamoja... Ai sulla on päkkäri on vähän sekaisin. Joo, siellä saattaa sit tiskialas olla täynnä kaikkia kamaa, kun sinne vaan heitetään niitä. Kyllä. Mä kysyin sulta etukäteisesti, että mitä sä haluaisit pihvin kanssa syödä? Joo. Mä edustan siis sellaista kulttuuria, että johtuen siitä, että saan yli 20 kasvaa suomalaisissa parhaissa ravintoloissa, niin mulla ainoa niin se raaka-aine on se juttu. Joo. Ja lisäkkeet on sitten mitä ne on, mutta tavallaan, että on se sitten lihakala, kasvista, mikä vaan mä en hirveästi hae mitään maustetahnoja tai rabeja tai että kuitenkin aina mun ravintoloissa menty niinku raaka-aineiden, on sitten ollut Savoy tai Dominic tai Roster Robusto, niin sillä tavalla pääraaka-aineita kunnioittaa, jos nyt on tuommoinen kotimainen herkkupala tuolla uunissa. Se on niinku pääasia, niin. Et sitten tämä nyt on vähän tämmöistä niinku lisuria sen takia, että päästään vähän jotain tekemäänkin ja saadaan siitä vähän kauniimpi. Mä otin nyt 2 kaalia, että näyttää kivalta. No niin. Eikä siinä muuta kuin kanta pois vaan ja ruvetaan leikkaamaan. Tehdään ohkaista suikaletta ja siellä on kulho, niin ei meidän tarvitse hirveästi sitä tehdä. Että Ei missään nimessä. Mikä on sun lempileikkuu, suosikkileikkuu naudasta? Et jos käyt kaupassa ja ostat omilla rahoilla pihviä, niin mikä pihvi se on? No, sanotaan, että jos kaupasta saisi ihan mitä vaan. No en mä riippuu tietenkin käyttötarkoitus. Kyllä mä sanon, että mä pyrin ostamaan jotain muuta kuin filettä. On se sitten flankkia tai ironia tai T-bonea, mutta ehkä mä ostan kumminkin enemmän sitten niin kuin laatua. Et jos me tehtiin korona-aikana tehtiin Jaakko Saariluoman kanssa semmoinen kirja Mestarin otteessa. Me oltiin tää mun himassa ja kokasti yksi kokkikirja Saariluoman, koska ei ole mitään tekemistä korona-aikana. Niin silloin mä sain kyllä Turusta niin kuin maagisen hyvää entrekoota. Et ehkä sillä, että jos puhutaan sitä raamatullisista, niin kuin mitä lihan osia, niin kyllä ehkä se grilliliha on kumminkin se entreko, hyvä rasvainen. Mielellään kotimainen entreko, saako niitä aina, se on eri asia sitten, mutta ehkä entreko. Flankki on ehkä, sen takia mä flankkia sanon, koska flankki on niin kuin hyvä sellaisen, voisiko sanoa tämmöisen aloittelevan grillaajan aika pommivarma lihan osa. Ja sinne sitten suolaa ja pippuria. Joo, mutta laitetaan varmaan ihan vaan suoraan tonne, ettei miksata missään. Ei, kaikki suoraan tonne, me voidaan valutella sitä. Laitetaan vähän sitruunaa myöskin. Joo. Sieltä ja sinne laitetaan hyvä happo. Mä itse asiassa meinasin, että olisiko tuossa pitänyt laittaa vähän sitruunan kuoriakin, mutta ei nyt laiteta tällä kertaa. Nyt laitetaan varmaan sokeria. Mä itse asiassa otin ton hunajankin silleen, mä ajattelin, että olisiko vedä hunajalla. Olisiko se ollut niinku parempi? Käy. Anna mennä vaan. Joo, tuolla kun on kaapannut tossa 80 suomalaista perhettä, niin ei siellä kuule ihan hirveän monessa kodissa sisälämpömittareita. No ei. Eikä flankkejä. Ei joo, siis mä oon nyt sinänsä vähän ehkä huono sinänsä, että mulla on sisälämpömittareita vaikka kuin monta. Niin. Mut mä oon tosi innoissani siitä pihvistä ja sen pihvin laittamisesta, niin totta kai mä niinku otan semmosia juttuja, mitkä sitten niinku korottaa sitä pihvin makua tai helpottaa sen tekemistä jompikumpi. Niin, kyllä. Olitko suolaa jo? Joo, mä laitoin suolaa sen. Laitan vähän happoa sinne. Mutta kyllä semmonen paras leikku, mä muistan se on, mikä se niin? Onko se Stålarmin herkkua? Mikä se mahtoi olla Turussa? Kuinka ollakaan sitäkään liikettä ei enää oo. Mut myivät siis premium-lihoja. Joo. Ja ostin entrecon. Mä en muista mitä se, olisiko se kilohinta oli joku 90. Vai T-bone, kumpi se oli. Mutta ostin kirjaa varten, mulla oli kirjassa siitä kuvakin. Ja se oli siis megalomaani. Sen mä tein niin, että koska tehtiin kuvausta, mä tein sen niin, että mä oon tämmönen Weberin kaasugrillimies, niin mä niinku rauhassa
paistoin, käänsin, vähän epäsuoraan ja mä tein siis kaikki alamiinut grillistä. Ja sitten mä annoin sen rauhassa ja vetäytyi työlaudalla ja sitten leikattiin. Oli kyllä niinku ihan helkutin hyvä. Siinä on vähän se, että mun mantra on se, että ostetaan tarpeeksi hyviä raaka-aineet, niin sitten ei tarvitse kikkailla sen niin kuin valmistuksen tämmöisten kanssa. Mutta nyt vähän ehkä alkanut menee siihen, että tykkää tehdä vähän niin kuin niitä halvempia raaka-aineita, mutta sitten niin kuin ne vaatii vähän enemmän, mutta se on itselle haastamista, itsensä haastamista, että niin kuin halvoista raaka-aineista saa loistavan makuisia. Joo, kyllä se on toi sun kysymys tai kommentti on niinku sillä tavalla niinku se, että jos nyt ei oo vaikka tai mun isä sanoo aina, että hyvä ja halpa ne on kaksi eri kauppaa. Että jos nyt me halutaan grillata, että nyt mennään rakas mökille viikonloppuun grillataan, niin kyllä mä ennemmin satsaisin siihen laatuun, en määrään. Jos sit haluaa vetää broiskun paistileikkejä tai grillin täyteen sen kun vedät ja siinä ei mitään pahaa, mutta ajatus, jos meillä on nyt joku, meillä on tänäänkin äijä tuo hyvää punkkua, niin ehkä semmonen ajatus, että tingitään vaikka sitten vähän lisäkkeistä, mutta satsataan tänään tuohon lihaan. Eikä se, että me ei tarvitse tehdä tuonne perunaa ja pastasalaattia ja että oltaisiin niinku sen pääraaka-aineen, kunnioitetaan sitä pääraaka-ainetta. Joo, just näin. Mutta nyt tähän väliin avataan tää pullo. Saadaan se vähän hengittää. Muutama tomaatin tästä tuoniin. Mitä me mittari sanoo siellä? 40 tasa. Mä annan aina muutamat tomaatit tänne kyytiin. Saadaan tomaatteihin hyvä steikin makuja. Nyt kun se on siellä on kuitenkin paistotilaa 145 tällä hetkellä. Joo. Niin nyt se voisi kyllä nyppää sitten aika paljon aikaisemmin, joku varmaan 5-2 ehkä pois sieltä. Niin. Ja tämähän on nyt niinku testi, koska tää on sun ensimmäinen kotimainen tommonen noin, että Niin, mutta eihän tää siitä pihvistä muutu sinänsä juuri mihinkään, että mä aika paljon käytännössä kaikki pihvit mitä mä teen, niin on jollain tapaa hyvää lihaa. En mä huonoa lihaa niin tuhlaa mun aikaani käytännössä. No ei. Mä sanon duunissakin, että ei huonoa kannata tehdäkään, että se ajaa hukkaa meille. Mä otan tuohon kaalitelle, tuli hyvän näköinen lähtö. Coleslawhan disoni vai ei? Joo, pikku disoni pitää laittaa. Odotan, mä annan lusikan täältä sulle vielä. Niin. Joo. Ja nyt kun se maustuu, marinoituu siellä, suolat etikat alkaa puskemaan sitä nestettä, me tarvitsee vähän sitä purista nestettä sieltä pois. Maustetaan vaan valmiiksi. Meinaatko? Vai otetaanko ne nesteet mä voin tää valuttaa tätä. Niin. Mikäs on paras liha, mitä sä oot ikinä maistanut? Aika vaikea sanoa. Kyllä mä sanon, että se varmaan menee tommoseen... Tai sanotaan, että yksittäinen lihakokemus, niin onko joku semmonen ylitse muiden selkeästi? Vitsi, kun mä oon syönyt niin muista. Kyllä mä sanon ehkä semmonen, jos haluaa lihakokemusta, kyllähän Tukholman AG Chef Stable, kun sä syöt siellä kuivainen varastossa. Se on ensimmäinen kerta ja todennäköisesti viimeinenkin ehkä, kun mä oon syönyt raakaa possua. Se oli hiilostettu possutartaria. Mutta siellä me kyllä syötiin niin paljon lihaa, että ehkä mä sanon lihakokemuksen Tukholman AG. Joo. On ja sitten jokainen tietää, että kyllä mä oon tämmönen tartarkapea. Joo. Eli, mutta mikä on tartarissa sun mielestä tärkeää? Se on nyt mulle semmonen, että olen syönyt loistavia tartareita, mutta mulla on jotenkin se, että kun mä lähden itse tekemään tartariin, niin mä yleensä, en tiedä onko se harha luulo, mutta otan sitä kaikista parasta lihaa ja musta siitä tulee vähän mössömään. Joo, sä ostat väärää lihaa. Niin, mun mielestä paras tartar tehdään tuore, kotimainen, puhdistettu sisäpaisti. Joo. On se sitten härkä tai on se karitsa. Et file on liian mössömäinen, vauvaruokamainen, ja toinen asia, että se pitää tehdä joka päivä. Niin jo, jos se menee yön yli, se väri vähän muuttuu. Me tehdään yleensä siitä sitten evakumoida, sitten tulee sitten henksun lihapullia. Mutta liha pitää olla tuore, puhdistettu, kalvoton, sisäpaisti ja me jauhetaan se lihamyllyllä. Mä en rupea mihinkään käsipelihommiin. Lihamyllyllä, mutta jollain
isolla. Joo, aika karkealla terällä. Niin. Että kyllä se lihan konsistenssi pitää niinku jäädä kumminkin se niinku hyväksi. No, onko makua? No ainakin happo. Kyllä maustuu vielä. Eikö sä aina sano, että pitää olla hapot ja suolat kunnossa? Niin... Onko sinne sokeri, niin mä laittaisin pikkasen hunajaa vielä. Mutta joo, lihakokemuksia, että on että mä oon syönyt niin monissa lisukkamies. Ehkä se Tukholman AG on hyvä. Ja kyllä mä sitten olen ylpeä mies mun omia ravintoloja niin tartareista. Joo. Ja mun ravintolassa on aina pihvilistalle. On se sitten marmoriuffia, on se sisukka, on se flankkiä, on se petit tenderi, että kyllä me niinku vaihdellaan, mutta pyrin olemaan myöskin tämmönen kansan ravintolamies, että mahdollistetaan se kaikille kukkarolle mun ravintoloihin tuleminen. Totta kai punainen liha on aika kallista sillä tavalla, että mutta just oli Facebookissa Aleni Henkka ja Teemu Aura jakoi semmoisen hyvän kirjoituksen, että paljonko me ravintoloita siellä jää rahaa sitten, niin se on aika karua kumminkin sitten, kun meillä jää semmoisesta akselin välillä 4, 8, ehkä parhaimmissa tapauksissa 10 pinnaa liikevaihdosta. Niin tervetuloa ravintola-alalle. Joo, ei siinä niinku... Herra pihvimies pistää ravintolaa pystyyn sitten vaan, että... Siis me just sanottiin ehkä pikkuhuneja ihan vielä. Joo. Niinku sanottiin sitä, että kun me oltiin siellä Nokialla tekemässä, niin mehän myytiin ihan nahkoineen se premium, mitä siellä liha, mitä myytiin. Me sanottiin, että jos me oltais se kaupasta jouduttu ostamaan, niin ei me oltais tehty mitään rahaa siitä. Joo. Kyllä mä yksi kerta sovittiin Mimmin kaverin kanssa, että tänään rakas syödään hyvät pihvit. Menin kauppaan. Mä katsoin, että okei, mä otan noin valmiit pihvit. Oli kotimainen, sanotaan vaikka kotimainen limusinherän sisäfilepihvi. 85 € kiloa. Sitten mun tuli viime kohdassa, että sori vaan rakas, nyt syödään kyllä uusseelantilaista karitsa ulkofileitä, että oli tarjouksessa 29,90. Et se myöskin rajaa sit se 85 € kilohinta 5 henkinen perhe. Mä ostin nyt kilon sisukkaa tuohon noin, että nyt syödään. Niin. Se on kyllä ihan totta, että se rajaa tosi paljon. Nyt meillä on itse asiassa 50,8 astetta eli 51 astetta tuolla. Otetaanko tuohon pötköttää? Otetaan se pötköttää siihen. Elikkä 51. 51. Joo. Koska tää on nyt testilaboratorio, eikö niin? Kyllä. Dry ageista on vaikea sanoa, koska se on niinku tiukka. Joo. Et siihen ei onnistunut normaali. Joo, se on niinku, mulla kävi silloin alkuun, kun aloittelin Dry Age-kokeiluita, niin mulla kävi tosi usein just silleen, että se meni niinku yli tai jäi alle. Joo. Tosi usein jäi alle, kun mä niinku kokeilin, että nythän tää on hyvä ja sit se on niinku ihan vajaa. Et ehkä Dry Age mä antaisin semmoisen vinkin myöskin, että näin arvokas liha, niin käyttäkää mittaria. Joo. Koska sitten se ärsyttää, jos on nyt tollanen, mitä tuossa voisi olla tommonen niinku 50 € lihakimpale. Niin. Sitten se on raaka. Vaikka korostan, näin hieno liha, mitä on, niin kyllä se myöskin sitten niinku, kestää sen raaku. Niin. Joo. Mutta annetaan se nyt vetäytyy. Annetaan vetäytyä, siellä on nyt jo 50, kohta 3 astetta, että vähän alkaa huolettaa, että meneekö se pitkäksi. Mutta testi on testi. Testi on testi. Toi mua nyt tosi paljon kiinnosti toi, että mitä eroa on pihvillä, jos puhutaan niinku Savoy Palase, niinku ne ihan huipuista huiput, suomalaiset versus sitten niinku sun paikat nyt tällä hetkellä, jotka ei kuitenkaan varmaan hae niinku Michelin-tähtiä ihan niinku hampaat irvees. Niin mikä se ero siinä, koska raaka-aineet on kuitenkin aika pitkälti varmaan samat? No mä ehkä vähän haluaisin haastaa siihen sillä tavalla, että kyllä tänä päivänä, kun on pieni yksityisyrittäjä, ei vasta kuin 2 ravintolaa, niin se ostotoiminta, mitä me ostetaan, että ostetaan tuoretta filettä, tuoretta flankkiä, ei pakkasesta. Jos me tullaan siihen keskusteluun, että se on liian tuore, että me joudun vaikka pakkasen kautta marmoroittamaan sitä tai niin raakakypsyttää sitä lisää, niin se on ehkä semmoinen, se ostotoiminta on kumminkin sitten niin kuin meille se, että meille kerätään lihaa mun ravintoloihin ja me ostetaan sitten vaan, kun se on lihan tavallaan valmis. Muikun mäti on ehkä paras esimerkiksi, se kerätään silloin kun se mäti on valmis, että se lypsetään pois ja niin kuin varastoidaan.
Ja totta kai sitten valmistusmenetelmä, onko siellä timmiä, miten valkosipulit ja saako se liha vetäytyä. Mutta ehkä mä sanon, että se kumminkin se pihvi on pihvi, mutta miten se pihvin taakse menee, miten se on käsitelty, onko se tuoretta. Mulla on hyvä esimerkki, mä otin mun mimikaverin vuoden sisällä 3 kertaa Haniassa yhdessä semmoisessa resortissa. Ja siellä kun mä näin, että se liha tulee läheltä, se oli tuoretta, niin vaikka ne karitsakylvykset oli täysin kypsiä, mutta se liha oli niin mehukas, tuore, pehmeä, että se oli niinku lihatikkari, mutta vaikka ne oli ylikypsiä. Versus se, että jos me Suomessa syödään kerran sulatettu Uuden-Seelannin valkosipulimarinoitua karitsakyljyksiä. Joo, se on... Mä niinku haen sitä, että millä niinku sinä ravintoloitsijana sä oot kuitenkin Savoissa niinku tehnyt ihan sitä huippuruokaa. Millä siellä yritettiin niinku peruspihviannosta niinku viedä silleen isommalle tasolle, koska mulle se on ihan, se puhutaan siitä lihasta ja se on niin hyvä, se annos on niin hyvä kuin se liha on mulla henkilökohtaisesti. Mikä se on se, millä pystytään niinku sitten vielä, vai onko se vaan se raaka-aineen valinta? No jos mennään Savoihin, mä oon lähtenyt 6 vuotta sitten tekemään, mutta jos puhutaan Savoista tai Palasesta tai Dominikista, se on kokonaisuus. Ja varsinkin tänä päivänä korona muutti sen, että ravintolassa käyminen on niin valtava kokonaisuus. Jos puhutaan Savoista, siellä on kattoterassi näkymään merelle, Helsingin kattojen ylle, sun palvelutaso, miten sommeli kaataa sulle viinit, miten sun pöytä on katettu pöytäli, et cetera. Ja tänä päivänä kun se syöminen on muuttunut sillä tavalla, että ennen se liha kautta kastikekokki oli se herra ja hidalgo, se jo konjakki suoraan pullosta pyyhki voittoon, niin tänä päivänä annokset on, sitä protskua on vähän vähemmän, koska se on aika kallista ja enemmän tehdään tehtyjä hyvänmakuisia lisäkkeitä. Ja ei ole sillä tavalla kastikkeita. Mun ravintolassa on kastikkeita, koska mä oon old school jäbä, mutta se on, se on vähän niin kuin muuttunut se systeemi. Ja sama tommonen, että jos ennen tuli pihvi, ja sitten side-lisäkkeet, niin se annoksen hinta nousee aika rajuksi, niin tänä päivänä kyllä tehdään niin kuin valmiita annoksia. Niin. Ja sä niin justiinsa kuuntelin sen sijoituskästi, missä sä olit mukana, ja se loppuu siihen ränttiin näistä buffeteista, mikä sulla on selkeä, selkeästi et niistä dikkaa siitä konseptista sinänsä. No mä en arvosta buffaa, siinä on monta syytä. Kuten sanoin, mä oon yksityisyrittäjä ja mä haluan, mulla on joku tämmönen ihmeellinen 50 billitys, mä haluan valtavasti olla nyt se mentori ja coach ja palkata henkilökuntaa. No buffat ei työllistä henkilökuntaa, mutta käsityötaito, coleslaw, pihvit, ne työllistää henkilökuntaa. Ja sillä mä väitäisin myöskin tämmöinen kansanterveydellinen juttu, jos meillä olisi vähemmän buffaa, enemmän lautasannoksia, niin olisiko meidän veri- ja sydänverisuonitaudit niin parempia, mutta kun me meidän buffaa katsomaan 8 leipää ja 6 lasia piimää ja 4 lautasta lohikeittoista pääroissa, mä syön vielä noin 4 hirvivalleen väriä. Ja sitten ottaa vielä sinne seuraava tiimispalveri. Se on se mun pointti. Ja buffat ei tietenkään lopu ja mä en ole mikään maailmanparantaja, mutta se ajatus, työllisyyttä, raaka-aineita, käsityötä, meidän alan arvostusta, että olisi niin kuin vaan ja ainoastaan alakartteravintoloita. Mutta ei meillä tietenkään semmoiseen maailmaan pääse, mutta aina saa toivoa. Aina saa toivoa, se on juuri näin. Miltä tämä meidän pihvi sisälämpö näyttää? Menikö se pitkäksi vai ei? Tää on nyt vähän jännittä. 53 siellä on ollut tossa silloin, kun toi on mennyt pimeäksi. Okei, mitä se nyt sanoo? 57. No se on aika hyvä. Se on aika hyvä. Siis tässä voi tehdä nyt niin, että jos sä niinku se jää joka tapauksessa aina toi jää niinku raaemmaksi. Joo, mutta senhän voi tehdä nyt niin, jätetään se tohon. Joo. Niin se saa rauhoittua. Silloin tänä hetken ne on vähän alle vielä. Ja pointtina siinä se, että nyt se lopettaa sen kypsymisen. Kun ottaa niinku kuumalta pelliltä sen veke. Laitetaan näin hetkeksi. Laitetaan takaisin, joo. Sitten niinku kysymyksiä ehkä tästä Kapen keittiökauppasta, niinkö se oli se? Joo, Kapen keittiökauppa. Se on nyt nimi vaihtui, mutta ohjelma itsessään pysyy samana. Joo. Niin sä oot tehnyt sitä aika tosi pitkään. 8 vuotta. Tai 8 kautta. 8 kautta. Joo. Onko se muuttanut sun suhtautumista niin tämmöiseen kotiruoanlaittoon, niin kun sä oot nähnyt sitä, että miten ihmiset ja opettanut niin moneen kertaan varmaan joutunut samoja asioita puhumaan siellä. Otetaan kasviksia, tehdään helppoa ja yksinkertaista ruokaa, niin onko se muuttanut sun suhtautumista tähän kotona laitettavaan ruokaan itselläsi?
No ei se täällä kotona, se on kumminkin se on TV-ohjelma, vaikka me ollaan siellä perheessä oikeasti 3+1 päivää ja me tehdään huippukaappauksia. Mutta ehkä se on muuttanut mun ruokafilosofia semmoista, me käytetään semmoista kuin tuore ruokaa. Et siinä oikeasti, jos mä tuun sun perheeseen, mikä problem, se toinen päivä on semmoinen fiilispäivä. Sitten me mennään kauppaan, meillä pöytetään ne huippuraaka-aineet. Sitten me pilkotaan, tehdään ja syödään. Mä käytän sitä kuin tuore ruokaa. Ja se on jotenkin niinku ihan mullistavan mahtavaa saada. Nyt vaikka tulevalla kaudella näette, kun siellä yksi perheenäiti itkee vuolaasti. Mä hiffaa tämän homman. Sitten mä oon siinä, että alright, kiitos, että mä oon jotain tehnyt elämässäni oikein. Mutta ei se mun kotiruola. Että mulla on hyvin sama sapluna. Mä oon 2 teini-jätkän, ketkä pelaa lätkää kilpaa, niin mä oon semmonen ruokarobotti, että kaapiksi pitää olla safkaa. Joo, ja siitä on pakko tulla sieltä. Niin. Mutta puhdasta safkaa on kuitenkin semmoinen arkiruoka teillä. Joo, on. Niin puhtaita raaka-aineita ja simppeleitä juttuja kuitenkin. Duunissa joutuu varmaan niin paljon laittaa fansimpää ruokaa. Kyllä. Ja mä sanon, että puuta koputtan, että sen aika vähän mun jätkät on kipeänä. Ja se perustuu siihen, että me käytetään täällä voita, kermaa, puhdas broisku rintaleike, paistileike, mielellään niin kuin kaupan itse pakkaamaan jauhelihaa. Ja totta kai me syödään eineksiä, mä en ole mikään niin ruokajeesus, että siellä on pinaattilettuja ja siellä on välillä lihamakaralaatikko, mutta se ajatus on siinä se, että kun pöytään menee safka, mä tiedän mitä siellä on. Että siellä ei ole mitään sillä tavalla valmis ruokaa. Niin. Joo, mä itse käytän niin kuin tosi vähän valmisruokia, mutta mulla on sitten ehkä semmoinen, että sit mä teen semmoisen jättiannoksen niin 3-4 päivän välein ja sit siitä syödään. Kyllä. Mutta se nyt on semmoista perus. Niin, mä oon ehkä sanonut semmoinen, kukaan ei ole täydellinen ja mä oon sanonut niin, että näissä uusissa kaappausperheissä, että pitäkää, oliko sulla 4-vuotias kidi? Joo. Niin, että pitäkää alusta asti se perheen ruoka-aine, ympyrä, raaka-aineet hyvin laajana. Et mä oon itse sortunut siihen, että meillä on aika suppea. Meillä on se lihakala, kasvis, paskaruokapäivä ja näin. Että kannattaa, että välillä mennäänkö sushi-buffaan tai tilataan kotiin sushia. Ja että tavallaan myöskin sen suomalaisen nuoren tulevan kasvavan toivon mukaan kokin, se katsentakanta on niinku aika laaja. Jos vaan syö jauhelihaa ja perunaa, niin ei hyvä. Joo, se on ihan totta ja yritetään, niin kuin meillä on ollut semmoinen mantra, että kaikkea maistetaan. Se on niin kuin pakko olla ehdottomasti ja yritetään tuoda, mutta mä oon itse nyt tähän väliin kysymyksenä, että mikä sun mielestä erottaa semmoisen niin kuin ammattikokin ja kotikokin, että onko siinä, mitkä sä näet, että ne erot? Sä oot nähnyt kumpaakin MasterChefissä ihan niin kuin hyviä kotikokkeja kaappauksessa. No kyllä siitäkin mä saan paljon kuraa, mutta kyllä mä sanon, siinä on yksi aina juttu, suolan käyttö. Me ei mausteta ruokaa. Et mä oon koittanut tässä paasata vuodesta 2012, mulla on 4 sanaa. Ilo ja yhdessä, että tehdään keittiöissä ilolla ja yhdessä ja toinen sitten mausta ja maista. Et jos se ruoka on suolatonta tai mautonta, se on sun vika. Ei se ruoka, niin meidän pitää laittaa se suolaa, meidän pitää laittaa sinne happoa, me tarvitaan sinne pippuria. Björkki voi laittaa sitten muut mausteet. Mutta tässä on niinku tämä mun pyhä kolminaisuus. Että jos se pihvi on nyt jotenkin, niin jollei sitä usko, niin leikkaa slice, maistaa tuohon vaikka au naturel pihvi, sitten pikkasen tuohon maldonia tai puhdasta merisuola päälle. Jumalaut, hei, tää oli tämän makuinen tää juttu. Ja jos sitten murehtii jotkut taudit tai muuta, sitten vaan tuonne Lauttasaaren portaisiin ja hikoilemaan ne suolat pois. Mutta se on ehkä se number one maustaminen kautta suolan käyttö. Just näin. Joo, siis mun mielestä niinku oikeastaan semmoisen peruskokin, niinku hyvän ammattikokin erottaa esimerkiksi minusta se, että niinku se ruokaskaala, mitä osaa tehdä, mitkä niinku ideat tulee päähän, niin se on se niinku isoin ero. Et mä näen näissä mun kavereissa, jotka niinku sometyyppejä, jotka tekee paljon ruokaa, niin ne tekee niin paljon laajemmalla skaalalla, että sitten kun mä mietin, että mitä me tehdään nyt tänään maanantaina perheelle ruuaksi, niin se koostuu niinku pasta tai keitto tai semmoisia tosi simppeleitä. Ja mulla on niinku, mä jotenkin tosi semmoinen laput silmillä niinku teen niitä ruokia, mitä mä osaan. Joo, se on, kuten sanoin tuosta, nyt on vuosi 24, 12 vuotta saanut tehdä Kapen keittiökaappausta, niin meillä on 2 muuta ongelmaa. Meillä on syömättömyys
ja suunnittelemattomuus. Me syödään liian vähän, me suomalaiset, ja se lähtee siitä, me syödään sen takia liian vähän, koska sinne alapuolelle tulee, meidän pitäisi suunnitella. Sunnuntai-iltana rouvan kanssa tuossa pikkulasi ripas, herakas, mitä me syödään ensi viikolla. Sitten se suunniteltu kauppalista, ruokalista vaikka tuohon, mitä me syödään 7 päivää. Ja sitten kuka käy kaupassa. No tänä päivänä on Voltit ja on kaupattua himaa sulla raaka-aine, mutta se vaatii sen pikkasen puolen tunnin effortin, että hei, käydäänkö katsoa netistä, mitä voisi syödä, joku uusi, ei syödä aina sitä samaa kanaa, että tai mitä hyvää possusta voisi saada tai sillä tavalla. Mutta se vaatii sen pienen yhteisen hetken, että jos pistää vaikka Facebookin tai Instagramin hetkeksi kiinni, jotta se ei mene liian suppeeksi ja sun maanantaipäivän uskot, fuck sentään, mitä mä teen. No joo, siellä on se penne vasta ja sit mulla on pakkasia jauhelihaa. Niin. Se vaatii vähän enemmän. Se vaatii, mutta mä oon itse huomaan sen, että jos mä oon himassa ja yritän suunnitella ruokaa, niin mä en onnistu siinä yhtään niin hyvin. Sitten kun mä menen sinne kauppaan, niin sit mä näen siellä asioita ja saan ideoita ja semmoista. Niinku, sit meillä taas parempi puolisko on juurikin sellainen, että pitäisi siellä kotona suunnitella hirveän. Mutta kun mä oon aina silleen, että en mä osaa suunnitella tässä himassa. Sitten mä menen sinne kauppaan, mä vietän siellä aikaa ja näen siellä asioita. Ja sitten tuleekin mieleen, että hei, mä voisinkin tehdä tätä. Mutta se ei ole suunnitelma. Sehän siinä on ongelma. Niin, ehkä siinä on semmoinen toinen, että mä ymmärrän, että on näitä kaikennäköisiä pellepelottomia. Nyt kokeillaan. Ja nyt tehdään liilanvärinen makaronilaatikko tai tehdään toi, mikä olisi toinen esimerkki. Ajatus, että kyllä se get the basics first. Kyllä meidän pitää olla se coleslaw ja pihvinpaisto, tämmöisiä nämä on. Ja sitten me voidaan mennä sen next step. Kokeillaan nyt sitten toi takaunkarilainen vagui gulassi, missä on kaalia joukossa. Et ekana pitää olla se perusta niin kuin kondiksessa. Että se on myöskin keittiökauppauksessa se paras juttu, että me tehdään siinä per perhe semmoinen noin 15 ruokaa aina. Ja siinä on valtava keksiminen, mulla on huipputiimi siinä, mutta me tehdään ihan perusjuttu. Me tehdään ihan coleslawta ja tzatzikia ja roiskurintafilejä mä näytän tai paistileikkiä mä näytän airfryerista ja muuta. Koska sieltä se lähtee. Niin, joo. Sittenhän niin kun sä tajuut, että sä osaat tehdä jotain, niin sitten sä niin syöt monipuolisemmin varmasti, kun sä tiedät, että näinhän tää pitäisi tehdä. Joo. Ja sitten kun me mennään Eurooppaan, tiedetään Italia, Espanja, siellä ne polvissa, kun ne tekee Mamma Mia, maailman parhaat tomaatit, ja se on pasta ja tomaatti. Et siellä on taas ihan eri peli. Et siellä on niinku vaan, ja Espanjassa niinku, siellä tulee lihaa, vadillinen liha, ja siinä voi sitten joku paikallinen kirjattu paprika. Mutta ne on eri juttuja, ja kaikki kulttuurit on niinku yhtä rikkaita ja rakkaita. Joo, juuri näin. Sitten tähän väliin niin nainen kysyy, että koska sä tulet meille kauppaan meidän keittiöön. Se on sitä mieltä, että me syödään aivan liian vähän kasviksia, mutta miten sä sitten niinku toisit esimerkiksi kasviksia lisää niinku perusruokavalioon? Me syödään kohtalaisen paljon just pastaa ja keittoa ja tämmöistä niinku arkiruokana. Toki näitä sitten, mutta mä kuvaan kerran tai 2 kuussa, että ei me syödä silleen niinku, vaikka moni varmaan luulee mun someaktiivisuuden perusteella, että mä syön niinku koko lihaa joka päivä, mutta ei se todellakaan ei ole näin. Joo. No mä sanoisin niin, että mulla on itselläni semmoinen staili, että mä käytän semmoista sanaa kuin passiivinen syöminen. Ja se tarkoittaa sitä, että sä teet sen safka, teillä on se setappi siinä. Mutta siellä pöydässä olisi aina tomaatteja sellaisenaan, vähän kurkkua, vähän erivärisiä paprikoita, salaatteja. Se pöytä olisi niinku semmoinen aistikas silmille värejä ja eri konsistensseja. Vaikka se olisi ihan punakaali tollasena, ehkä voi jotain happoa laittaa, mutta se ajatus on siinä se, että varsinkin lapsiperheet, ne näkee niitä kasviksia. Ja sitten ne sattumalta, vaikka jos hyvä päivä on, niin ne ottaa sitä kaalia ja hei, tää on hyvä makusta. Jos ne ei niin mene, jos ne alkaa mennä huonoksi, sä teet äkkiä siihen itsellesi sun vaimollesi kuin salaatin. Mutta tavallaan, että taisin sanoakin tuossa aikaisemmin, että pidettäisiin se ruokapöytä niinku laajana raaka-aineet ja ruuat sillä tavalla, että meillä olisi sitä tarjolla. Ei ne tommonen kaali maksaa euron, tai nyt maksaa 2-3 euroa, mitä yksi kurkku maksaa, mutta se ajatus. Ja me vietäisiin sinne next generation sukupolvelle niitä uusia raaka-aineita eteenpäin. Jollei ne mene, sit syötte vaimon kanssa. Sitten tulee kohta kasvissyöjä. Joo, aika kaukana on aika kaukana sellainen.
No niin. Ai, miten hyvä näköistä. No nyt on kyllä nätin näköistä. Joo. Kysymyksiä Joo, kyllä. keittiövälineistä oikeastaan, että mitä veitsiä käytät ja sitten sä oot sanonut, että leikkuulaudat pitää olla puissa. Mistä syystä? No puulauta, kestävä, hygieninen, helppo pitää puhtaana, jos yleensä ne päädyt menee, jos on liian tuoreesta puusta, ne alkaa niin vähän harottaa, mutta rypsiöljyllä, ruokaöljyllä niin rasvaa kerran kuukaudessa, mutta puinen, paksu työlauta on niin sanottu loppuelämän lauta ja niin se, kuten sanoin, puhdas, hygieninen, helppo pitää puhtaana. Tuosta on fairia ja sitten kuivaa ja lähvä öljyä. Toinen asia, veitsi, jos nyt ostaa veitsen, mä oon sanonut kaikille nyt, että jos vähänkin rakastuu ruoanlaittoon, niin osta taottu veitsi. Se on loppuelämän veitsi. Okei, se maksaa 150, mutta mä oon 50 äijä, jos mä elän vielä 50 vuotta, mä käytän yhtä samaa japanilaista taottua veistä tai suomalaista veistä, niin se käyttöhinta on aika vähäinen. Kyllä, kuin se, että sä ostaa niitä kuuluisia Fiskarsseja ja sitten se on semmoinen peltiveitsi, että taas tää on tylsä, sillä ei tee mitään. Et mä sanoisin siihenkin niin hyvä ja halpa 2 eri kauppaa. Ja plus sitten toinen, mä väitän myöskin siihen, että hyvillä työvälineillä niin kokkaaminen on perhana paljon hauskempaa ja helpompaa. Ja onnistumisprosentti kasvaa, kun se on hyvä paistipanu, kiva veitsi, millä leikata pihvikossaiseiksi tai tomaatteja. Niin, se on se juttu. Just näin. Siitä puheen ollen, niin mun mielestä voitaisiin täältä alkaa. Nyt lasit päähän, että mä näen oikein, mitä äijät tulee tarjoamaan tänne näin. Ja otetaan höysteet alta pois. Ja kuten sanottu, käydään vielä katsoa, eli sä otit sen nyt 5.2 pois uunista. 5.1 lähti. 5.1. Ja meillä oli uuni tommonen 130 astetta kiertoilma. Kyllä. Ja nyt me ollaan höpötetty tässä semmonen 10 minuuttia nyt. Eli vetäytyminen on kaiken A ja O. Kyllä, joo. Siis se on näin ja sen mä oon huomannut, että koska tehdään somea ja kuvataan, niin vetäytyminen on aina vähän pidempään kuin silleen, että normaalisti, kyllä. Koska sit muuten sä seisoisit tässä näin ja odottaisit, koska toi on valmista. Mutta heitetään pieni suola tuohon päälle ja nyt tässä myllyssä on maailman parasta mustapippuria. Eli tää tulee suoraan Kambodsasta ja tää on Kampotin mustapippuria. Oho, vähän ehkä voisi olla isompaa. Heitetään näin päälle. Tehdään vielä niin, että leikataan se auki ja sitten sen jälkeen vielä kärkkäri päälle. Joo. Mutta eikä tässä tän ihmeempää. Totuutta kohti. Juuri näin. No aika kiva tänään. On se kyllä. On pehmonen. Hassun värinen vaan niinku. No dry ageen menee tommonen, mä en sano, että onko se pähkinä tai manteli, mutta sehän on vähän niin kuin tummempaa. Että On se joo. Ei tummempaa, vaan se niin vähän niin kuin vaaleampaa. Mutta aika kiva kypsyys tässä nyt tuli. Otetaan tuolta tuo rasva silmä pois. Tuoksu on maaginen. Se on todella huikea. Tässä kypsyydestä ehkä mä sanoisin vielä sen, että niin kuin kaikki näkee, meillä ei valunut verilautaselle, vaikkakin tämänkin dry ageen, mutta silti niin kuin se vetäytyminen on se, niin kuin, se on kaikki kaikessa. On ehdottomasti. Mä tiedän, että kaikki katsojat haluaa nähdä, miltä tämä näyttää. Niin mitä sun mielestä on semmosia asioita, mikä niin kuin jokaisen kotikokin pitäisi osata? Ja kyllä mä sanoisin niin, että jokaisen pitäisi niin kuin haluta kokeilla. Mä enemmän tätä mentaalipuolta, että älä pelkää virheitä. Joo. Haluat kokata. Jos tulee virhe, niin so what? Mitäs sitten? Halu kokata. Toinen asia on kokeile. Kolmas asia on rohkea. Ja älä missään nimessä pelkää epäonnistua. Joo. Ja sitten kyllä mä sanoin, niin kuin, suunnittele se kauppalista. Että, onko tää nyt se rosemary? Se on luuydin rosmariini. On hyvä. Siinä oli aika studi se luuydin, että vähän ehkä rosmariini olisi voinut lisätä, mutta mä tein siis sisäpileen silleen, että mä levitin sen niinku veitsellä semmoiseksi viuhkaksi. Joo. Vedin ton voin sinne sisälle, rullasin takaisin yhteen ja naruilla kiinni ja paistoin. Niin paras sisäpile, mitä on syönyt. No varmasti. Saako ottaa jo? Juu, siitä mennään vaan. No niin. Eli nyt maailman ensi-ilta. Maailman ensi-ilta. Se alkaa niin jännittää todella paljon. Että
On dry siis niinku mahtava maku. Oho. Tämmönen mantelimainen pähkinä. Mä niinku tykkään tästä mausta. Että ne, ketkä on dry agea niinku syönyt, niin pitää ymmärtää, että se on vähän tiiviimpi se liha. Ja sehän on niin, että se dry age maku, niin sehän asuu siinä rasvassa. Et periaatteessa niinku kaikki nämä rasvabiitithän on sitä, missä niinku se maku on ja on kyllä hyvä. On kyllä tosi hyvä. Aika pehmeä. On pehmeä. Tää rasvakohta nyt on ihana. Ja siinä nyt varmaan vaikuttaa myöskin se, että se on tosiaan puhdas verinen, niin se rasvan koostumus on tosi semmonen niinku pehmeä. Ja sehän oli silloin, kun mä leikkasin sitä pihveiksi, sehän niinku suli oikein käsiin se rasva samalla tavalla kuin niinku japanilaiset. Et en oo suomalaista tällaista rasvaa vielä kokeillut tähän mennessä. Tää on ihana, kun puhut äsken ruoalla. Mä laitoin nämä kaalit ja tomatit samalle pellille, missä sulla on itse steikki täältä kun ottaa, niin on aika nannaa. Pikku suolapintaa, mutta se maistuu niinku tolle pihvirasvalle. On muuten todella hyvä. Oh. Ja tavallaan ehkä semmonen mun ruoanlaitto vielä, että samalla pannulla kaikki, niin saadaan kaikki Jumalan esteet sinne kyytiin. Niin Joo. Sitten meillä on täällä vielä tää meidän coleslaw. Aika hyvä kole. On kyllä. Ne on niinku kaikki kohdallaan mun mielestä. Joo, ja kysyt ruoanlaitosta, mitä pitäisi osata, niin tää ei hirveästi vaadi osaamista. Eiks niin? Me raastettiin, leikattiin, maustettiin, vähän puristin ylimääräiset nesteet veke. Ne meni uuniin, noin meni uuniin. Et tässä on ehkä semmoista mun ruokafilosofia myöskin pitkälle, että arvosta, kunnioita raaka-aineita. Joo. Pikkasen paistetaan, ehkä lyödään täältä jotain seksiä kyytiin. Joo. Mutta tää ei ole tän ihmeellisempää. Niin. Eikä tarvi sen enempää. Nyt me ollaan kesämökillä kotona, lauantai-ilta, sunnuntai-dinneri, niin nää pöytään, hei, moi rakas, mitä sun kuuluu? Joo. Aika kiva. Mutta se viini. Se viini. Eihän nyt pihvit ilman viiniä ole mitään. Ei oo. Kiitos kun tulit. Hei, kiitoksia sulle. Tää on kyllä niinku hyvä. Mä oon aina tykännyt ripassosta sellaisena niinku pihviviininä. Se ei ole ihan niistä yli kuin Amaronit, mitä suomalaiset aika usein kuitenkin ottaa, vaikka sekin on hyvä. Mutta itselle se niinku ripasso on ehkä semmonen parempi, kun se ei ole niin stydin makuinen. No kyllähän ripasso niinku sanana niinku lupaa jo. Mä vielä tässä lihasta, niin tää lihan maku on kyllä niinku... Mä sanoisin niin, että mä vastaan jälkikäteen sun kysymyksen, että se lihan ostamisessa, niin voi kun me osattais funtsia se niin, että me ei välttämättä aina ostettais, vaikka itsekin teen niin, ei aina ostettais kilohintaa tai aina ostettais filettä. Että ei vaan ole mikään jänne tai kalvo tai mikä, me haastettais vähän. Että kyllähän tämä vaatii niin kuin ostajalta, okei, tää on superkallista, mutta niin. Sillä tavalla, että musta on niin ihan helvetin hyvä makusta. Tää on todella hyvä makusta. Ja tässä nyt on se, että täältä Suomesta tulee huippulihaa sen takia, että ne naudat juo sitä samaa vettä, mitä mekin juodaan ja niin kuin puhdas luonto, niin se kyllä niin kuin tietyllä tapaa maistuu tässä. Kyllä. Eihän me mitään muuta ongelmaa Suomessa, mutta 4 vuoden aikaa. Niin. Täällä on kylmä ja pimeätä, hei. Me ei ole Australiassa. Että se on ehkä se myöskin semmoinen valitettava totuus, että... Kysytään nyt, että onko tullut syötyä parempaa lihaa kuin tämä? No hankala kysymys keittäjälle, ketä on yli 30 vuotta ollut keittäjänä, mutta yksi parhaimpia, ehkä mä arvostan tässä sitä, että suomalainen yrittäjä, sanotaanko näin viljelijäksi vai mikä hän sit onkaan, niin maitotilallinen, niin mä arvostan niinku sitä. Ja mä koitan olla jonkinnäköinen suomalaisen ruoan lähettiläs ja on ison ruokatalon lähettiläskin, niin me toivoisinkin tämmöistä enemmän suomalaisiin ruokapöytiin,
Mutta jos nyt maksoi sulle 170 kiloa, niin todennäköisesti se ei ole ihan joka Lappajärveläisen kodin. Niin. Mutta mä arvostan itse niinku tässä lihassa ja monessa muussakin tämmöisessä suomalaisessa huippulihassa, niin mä arvostan sitä tarinaa. Ja niinku se, että mä tiedän tasan tarkkaan, mistä se liha tulee ja tämmöistä. Mä ymmärrän se, että isoilla taloilla niin se tieto tuppaa vähän häviämään niin kuin aika monessakin kohtaa. Mutta se, että pystyttäisiin tuomaan sitä tarinaa enemmän sille lihalle, niin sillä pystyttäisiin ehkä myöskin perustelemaan sitä hintaa. Et miksi tämä nyt maksaa 160 kilo versus se on super ärsyttävää. Silloin kun mä olin Savoissa tai Palasissa tai missä ikinä olinkaan, niin se tarinan kertominen versus se, mitä se lautasannos maksaa asiakkaalle, niin se tarina ei aina välttämättä kanna niin kuin loppuun asti. Mä tarkoitan tämän ihan pelkään rakkaudella. Mutta jos sitä maksaa, tohon mä lyön mun omat katekertomat ja kokin palkan, niin... Tää on nyt niinku asia täysin erikseen. Niinku tässä tosiaan maksaa se uutuusarvo, ei ole ikinä tällaista ollut vielä. Joo. Ja sit voi olla myöskin vähän hankala hinnoitella, kun sitä ei ole ikinä ollut. Mitä maksaa asia, jota ei ole ikinä ollut? Ja sitten tulee toinen asia se, että jos joku ravintola onnistuu tilaamaan, niin kauasta riittää. Montako härkää siellä oli? Niin, no eihän näitä ollut kuin tämä yksi, mutta kyllähän se, että esimerkiksi nyt tulee täältä samalta tilalta, niin taitaa tulla ensi vuonna niin 25 niin kuin väkyäksää menee teuraaksi. Et kyllähän ne johonkin asti riittää, mutta ei ne niin kuin riitä kaikille suomalaisille. Niin, pitää löytää ehkä joku hyvä ravintola, joku yhteistyökumppani, ketä käyttää, että kenellä on varaa ja kenen asiakaskunta sitten pystyy. Mä en tiedä mikä Suomessa on niin semmoinen pihviravintola, että vai pitääkö sen soittaa suoraan Vottoselle tai Helenalle Savoihin ja Palaseen. Että... Niin. Tai joku pieni Michelin tähtiravintola, onko se nyt Tapio vai Havu vai mikä siellä Rukalla me sai tähden nyt. Joo. Semmosta. Kyllä. Mutta hei, super paljon kiitos, että pääsin tänne tekemään ruokaa. Oli kiitos. Erittäin kiva käydä. Ja... No pihvi ja punkku. Eihän tässä niinku tänne. Ei tästä puhuta, kun sauna on kuumaksi ja mimmikaverit kehiin, niin tää on niin valmista kauraa. Juuri näin. Hei, kiitoksia. Kiitos paljon. Kiitos. Ja hei, pistäkää ihmeessä kanava tilaukseen, tykätkää tästä videosta, jakakaa tää kaikille kavereille ja me nähdään seuraavalla videolla. Se on moikka.